Terve. Sano, Jere. Kuule, meille taisi tulla pieniä mutkia matkaa. Meillä ei ole mitään ongelmia. Upea asunto. Kiitos. Taisi maksaa melkoisesti. No, jäi käteen yksi kauppojen yhteydessä. Olet vielä isot ja kalliit remontit tulossa. Oh. Nykypäivänä ei voi koskaan olla liian tarkkaa sen suhteen, mitä ne rahansa sijoittaa. Se on totta. No niin, anteeksi, olen vähän huono isäntä. Maistuuko kahvi? Kenties pieni chakuska? Niin. Miksei? Mikäs tsakuska oikein on? Jos me vaan palautetaan ne rahat. Ylämain. Joo, tulee. Oletko nyt vittu sitä kakkua? Eiköhän mennä jo liikeasioihin. Joo. Sasha ja Sergei ovat eräänlaisia alihankkijoitani. Heille on lomaosakkuuksia välittävät agentuurit Puskinissa ja Kolpinossa. Ajattelemme tehdä teille tarjouksen, josta niin sanotusti, että voi kieltäytyä. Me haluamme ostaa koko kylän itsellemme. Se on valmis. Oho. Meillä on maksukyky. Kuinka paljon niitä osakkeita on kaikkiaan myynnissä? Kaikkiaan. Onhan niitä... No sitä tarkkaan määrää vähän vaikea sanoa. Onko yli 100? On. Ei. On ja ei. Niitä on vapaana. Ja se onkin nyt harmillista, että ne on niin varattu. Olisiko mahdollista heidän kanssa vielä neuvotella? Se on kyllä hankalaa. Meidän pitäisi sopimuksen pohjalta sitten maksaa korvauksia ja... Raha ei ole este. Me voimme korvata muille ostajille peruutuksen kulut. Joo. No, tehdään niin, että me neuvotellaan meidän kotimaisten omistajien kanssa. Mä voisin auttaa teitä. Mä osaan taivuttava ihmisiä. Kiitos vaan, mutta kyllä mä luulen, että me
Ensin yritetään itse. Toivottavasti te onnistutte.